Nyt voi hoinata. Hoinat. Mätsätty pelaa. Vitto. Fail. Liity peliin. Kyllä. Voitto. Victory is mine. Häviö. Ei sitten tuu vieläkö mitään. Missä vaiheessa meinaatte ruveta kuvaamaan? Vote! Kuvaan jo. Ai kuvaat? Ei Legolandialla. Voisi ruveta kuvaamaan nyt. Noin, nyt lähti ihan se kuokset päälle. Mitä näin pieni kööri? No niin, nyt tuli vähän enemmän. Kattokaa mun emblemi. Siinä on missä? Jyki. Siinä on jyki. Miksi Legolandia? Mitä? Mitä? Friday. Iiro, meidän pitää lähteä tohon Voice of Finland-ohjelmaan. Voice of Finland. Grandpa. Että which set can I take? Minkä setin voin ottaa? Mun hiiren sensitivity on luokkaa 0,500. Mitäs vitsi? Which set can I take? Ihan sama. Oi, vähän veti aika nätisti. The aim is terrible! Oh, älä sanos mulle. Käteen se tähtäin oli paskempi. MP5 goes silence. Mulla onkin FMI, I win. Vittu kun tää lagaa tällä 60 FPS fullsizella. Ei, mulla on vielä FMI. Kun tää pyörii vaan tossa 5-8 frames per second. Oho, nyt tipahti 50. Joku nyyppä yritti puukottaa mun. Okei, sori. Käteinen! Nyt mä sain tohon MP5 koho extended maxin. Oi, krats. Vittu käyttää jotain tollasta. Oi, onnea. Mikä on jotain tollasta? Jotain tollasta, mä en enää muista mitä sä käytit. Random frag. Ai, TMP. Niin, oliks se vielä akimpo? Oli. Vittu! Vaihdetaan. Mä katsoin, että se oli glokki. Ei, kun se on TMP akimpona, ei glokki. Ei nyt, kun te pelaatte täällä. Niin muuten käytät sitten glokkia kempoi. En. En mä niin sanon. Kyllä sanon. Tarkoitus. Hei, joku... Käteinen! Hei, tuolla on joku kämppi. Lol. Booster Justice. Missä? Mäkin haluu... Iiro! Kämpit nurkassa! Ei kun se, en kämppinyt kun mä tulin sieltä. Siellä mä näin, että jollain oli tuo punainen toi... Mikä se on? Tactical Insertion. Siellä kun kämppi, niin mä menin hoitamaan. Mä näinkin sun kilkämin, siellä oli joku sniperi. Joo. Ei kai mut mennyt netti. Ei, host migrationi. Onks meistä kuka hosti? Ei. Connecting to new host, setting up game. Ei, tää on perisestä NT2. Kuka hosti? Ei kukaan meistä. Ninjapev tai Fruity. Ninjapev on hosti. Kyllä. Selkeästi. Yeah, Mr. Terrible. Assisted suicide. Jupees. Kuka vittu sai airstrikin? Minä. Ei irrota sun nimestä vaan ei millään paha, mutta se feilaa ihan speedosti, kun sanon tommo ihan kiva ihme. Juttuna, kun tää MV2 on niin jenkki on ne peli, että tää ei tunnista skandinaavisia kirjaimia. Tiedän, siitä se on. Respawnasit se just mun taakse. Miks? Camping in the corner, joku ampuu ton harrieri alas. Siihen asti mä kämpin nurkassa. Täh? Mitä tapahtuu? Vaihan hiiren sensitivityä. Tää on aivan... No niin, nyt on parempi. Oli kun mä pelasin teillä tota Opsia, niin se oli mun mielestä aika iso. No jos sä oot siihen tottunut, niin... Jaaha, okei. Okay. Mikä on iso? Sensitivity... Eile. Ai, että mulla oli isoin sensitivity. Joo, oli iso. Joo, mulla oli iso. Totta kai. Oi, pyrhän. Balls. Niin. No, tää video lähtee YouTubeen kyllä. Jätkä paukuttaa tuuta sen. Oi.
Joku... Jeremy Dipsit Sniper. Missä on Jeremy? Mitä vie? Emergency airdrop e-brawl. Silakka! Tuubi! Sovereign! Silakka, miksi mä näin tuubin? Niin, kun mä koitan saada sitä shotgunia. Niin, niinhän ne vittu sukulaiset sanoo. Niin se, mä yritän saada shotgunia! Tappoja 500. Kuka saa killstreakin? Joku pel... Stukka voi vittu. Eikö mulla on skavenkkeri tässä? Paybacken. Ui hitto, siihen tuli suoraan vastaan. Mä feilaan oikeesti. En ihan saanut pörhana, ja nyt joku vie sen. Olli, feilaanko vähän? Mä en osunut johonkin tyyppiin, joka seisoi paikalla. Mitä ihme? Taas Harrier. Hiiro! Se oli minun. Hacks! Hacks! Kohta tulee shotgun to the face. No niin, varmaan tulee. Tää! No, mua ei haittaa. Mä kämpin täällä nurkassa. Se on sen kämpi. No niin, ja ninjapeve. Sniperi vierestä voittaa mut. Anna nyt tänään se 1000 tappua Harrieri perkele. Et saa. En niin. Onks mahdollista koittaa pistää tota... käteisen... Joo, sä oot Olli ainoa, joka käyttää tubea. No, I'm alone. Kuka huikki? Tämä on ihan yksini! Aja. Eiks tää vitu Legolandia on keksitty? No niin, ja fruity tulee. Nyt mä tapaan ketään. Kuka vittu pistää Sentryganin tollaseen paikkaan? Joku total damas. Älä mikin. Jossain Sentrygani jossain saa kyllä... Ja upuu. Aja. Aita painkilleriä sitten. Aaa, 12. No ja voi vittu! Camping in my corner. Ei sit tekään. Jyrki käteinen respawni. Mitä? Onks vieläkin siellä sentrykä? Vittu. Jollakulla on Pavelovi. Ei oo minun. Eikö? Ei kun mulla on Predatori, Harrier ja Emergency. Käteinen! Taas sä, miks mä en ammu sua selkä? Siksi on sitä pomo. Ruotsalaiset. Silakka rofu. Tässä on ihan suoraan uppi. Tää? Käteinen. Haista vittu. Kiitos. Mä olin 30. Kaikki oli ihan hyvä pingikin. Air supportti. Try harder. Yksi kirjoitti wow tohon, no mä sanoin, että no we're not playing wow. MP5 call attachment, kiitos. Most, most penetration kills. Tulla matkalla. Voi vittu. Mitä tää tapahtuu? Tapahtuu special granaatin vaihdos.